Good morgonilla! Tämä pätkä on tehty kaupallisen yhteistyössä Sievin kanssa. Tänään juostaan pikajuoksua jäälauttoja pitkin. Sievin kengät jalassa. Kyllä. Pito pitää olla taattu, että ei kaavu eikä hukuta itseensä tuonne. Ja nää on työturvallisuuskengät, niin tää on työtä, niin lähdetään töihin tonne jäälle. Tää on turvallista. Vähän myöhemmin niin keskustellaan lisää, että minkä takia just nää kengät on täällä. Mutta nyt tässä on homma startti, niin meidän pitää irrottaa aika lauttoja tuolta, mitä pitkin juosta. Pikkusen isompia lauttoja. Lähdetäänkö irrottamaan sitä? Joo. Katsotaan, mitä lohkee. Eli nyt tosissaan tehdään iso lauttaa taas. Tuossa menee railo. Se menee tuonne niin aika kauas. No niin. Hop. Heti seuraava vaan. Tästä. Kato, miten hyvä tuli. Totta. Meillä on kohta nimittäin meininkiä täällä. Joo. Oh. No niin. Lähtee yksi. Joo. Jätkä ui nyt joka kerran. Se meni niin päin. Vaaran jäljen juoksumissa ei ole hukkuminen, vaan se, että satuttaa nämä poloista alaspäin nämä luut jäälautan reunaan. Joo, se osuu aika tiukasti. Se nimittäin tekee oikeasti kippeitä. Sen takia mulla on jalkapalloilija säärisuojassa, minkä annoin myös Ristollekin, että laita. Mä unohdin laittaa sen jalkaan. Ensimmäinen leikki on hippa. Erikoismies on eka, joka juoksee karkuun ja messi ottaa sen kiinni. Katsotaan, miten pitkään menee, että saa sen kiinni. Ja sit kun on saanut kiinni, niin osaat vaihtua. Tää heikoilla jäillä leikkiminen on semmonen juttu, että tätä ei tosissaan kenenkään kannata tehdä. Koska tää on todella vaarallista. Sinne voi hukkua, sinne voi kylmettyä. Jää alle voi mennä, sieltä ei pääse pois. Ja lyöt jonkun jalan pahasti, sattuu, et pääse pois sieltä sen takia. Meillä on märkäpuu tässä, meillä ei tule kylmä. Ja erikoismies on pintapelastaja, joten meillä on niinku hommat no paniiksi, mä pelastan sen, jos se hukus. Nimenomaan. Joten elää lähde missään nimessä kokeilemaan tätä itse perässä. Joo, tää on vähän kyseenalaista touhua. Hippo, erikoismies on nurkassa. Nyt se saa hakiin. Hai saat! Hazard Blaze! Janne ui tuolla. Oho! Ihan kohta. Ui! Ui ui ui! Oho! Mä tuun Janne pelastaa sun tällä hättäille. Erikoismiehellä on missio impossible. Ei onnistu. Meillä on tosissaan jalassa nyt Sieviltä Sievin Viper Rollerit testissä. Erikoismiehellä on tämmöset matalanilkkaset ja mulla on tämmöset high-versiot korkealla nilkalla. Molemmissa on tää BOA-kiristys, mistä mä henkilökohtaisesti ainakin tykkään ihan sikana. Siis tää on niin nopea, että tästä vaan vetää, sitten lähtee auki. Ja sitten tuota painat alas ja ruuvaat, niin saat todella tiukalle nopeasti. Nää on lumilautailu kenkiin mun mielestä tuli ekana. Nää boat ja silloin meissi osti heti kun ne tuli ja siitä lähtee on niinku tykännyt ja tottu. Mitäs sä oot mieltä? Joo, siis mulla on ollut aikaisemmin, kun joskus on ollut jossakin semmoista tekemistä, mitä en tykkää, mitä en halua, ei huvita. Niin silloin oli tämmöiset kengät, siellä oli nuo kiristykset, ne tuli silloin. Niin nuo helpot, hyvät ja nopeet. No kätevät, kun nauhot, niin ei tule leikkiä. Mä en ole hermot niiden kanssa, nää on hyvät.
Se on totta. Ja tää Viper mun mielestä oli semmonen vähän niinku, se kertoo nopeudesta, kattokahan tätä sivulle. Tää on niinku tämmönen, näyttää niinku nopeilta nää kengät. Niillä muuten pitää vetää nopeasti, muuten uipi. Niin sit ajateltiin, että se Viperin nopeus, niin se toimisi tässä lajissa aika hyvin, koska tässä pitää olla erittäin nopea, lyhyt tempo askele. Ja näähän on tuota turvakengä, näissä on tuota varvasuojat, naula-astumissuojat, mutta sitten näissä vielä semmonen hyvä ominaisuus, että näistä tämä pohja on niinku erittäin taipusa. Niin tuota, tähän hommaan, tuota, ainakin, tää on vähän niinku meidän työt, eikö se? Joo, miten kävi hipassa? Aa, meisi hävisi hipaa. Okei, eli hippa oli se aiheen nimi. Ja mä en saanut erikoismiestä kertaakaan kiinni. Siis se oli niin hyvä siinä, mutta sitten kun itse oli tuota karkunjuoksijana, niin kukaan sieltä läppäsee selkää sitten. Vähän noloa, mutta erikoismies vei. Mut nyt on niinku sille aika unelma jää tähän hommaan, että kun on talvi, mutta on tullut niinku plussaa keliä, niin saapi tuommoisia kestäviä lauttoja irti. Keväällä ne on puikkojäätä, niin ne ei ole isoja ja kestäviä, ne hajoaa ne lautat. Nyt on niinku teräsjäätä, sit on tämmöstä niinku vesiloska kurrasina päällä, niin saa ihan tosi hyviä lauttoja irti. Ja sitten kun tätä niinku loskaa, niin pitää ihan sileen jää, niin siinä lentelyä turvalle. No, eihän siinä sitten mitään. Lähdetään katsoa pitkää siivua. Tää on jo ne juoksumiehet on erikseen. Se on vaan, se on just näin. Se on menoa aika meininkiä. Tai se on menoa ja meininkiä siinä samalla. No niin, nyt on juostu sievellä tuolla jäällä. Nää oli tosi hyvät kengät juosta, kun verrat tuohon meikäläisen eiliseen juoksuun, missä mulla ei ollut kenkiä, vaan oli ne töppäset. Nää jalassa oli ihan tosi hyvä mennä. Nää taipuu hyvin. Näillä sai tehty nopeita pikkusia liikkeitä, koska oli pieniä jäälauttoja. Niin kuin näit, piti siitä jalkaa nopeasti. Hyvin meni näillä kengillä. Kyllä, 5x5 jääjuoksua. Näillä voisi tehdä siis muutenkin kuin josta jäällä. Kyllä. Mutta ajattelee tämmöisen homman, niin ihan varrat. Tosi hyvät. Meissi itse asiassa tykkää aika paljon tämmöisistä niinku kirkkaista väreistä. Vähän niinku näkyvästä menis. Katon erikoismiehen tätä puvustusta ja omaakin. Niin tää mun mielestä tää niinku... Sykkaa keskenään. Niin, jotenkin näissä niinku semmoista synergiaa näissä hommassa. Plus sitten nää sika hyvät kengät, koska näitä mä käytän arkenakin eniten näitä just Chevy Viperia. Ja toimii näköjään erittäin hyvin tässä jääjuoksussa. Kyllä, pystyy liikuttamaan jalkaa nopeasti. Kyllä. Ja se on se homma tässä. Laitetaan 5x5. Jos tykkäsit vlogista, niin muista laittaa peukku. Laitetaan kanava tilaukseen, koska kohta on 100 tonni täynnä ja tulee 100 tonni spesiaali. Ja nähdään seuraavassa. Morjens! Yeah.